Terve vaan sinne kaikille. Teen tässä Majoriin vähän syyshuoltoja vielä ennen talven tuloa. Majorihan nukkuu talvet, joten täytyy esimerkiksi vaihtaa vähän jäähytysnestettä tonne koneeseen, koska en ole ihan varma sen pakkasen kestävyydestä, niin nyt turvataan, ettei kun meidän Mauri jäähän talvella. Valmettiin etukuormaan, vai pistäisikö sittenkin Majorin vaihtoon ja hommais uuden nelivetoraktorin etukuormaan? Pohditaan siis tätäkin asiaa tällä videolla ja mitä kaikkea muuta tässä nyt sitten touhutaan. Tämä video on otettu kaupallisessa yhteistyössä Ruokaviraston ja EU-maatalous- ja maaseuturahoituksen kanssa. Tervetuloa uuden videon pariin. Kivassa paikassa tämäkin nippa. Noin. Vähän vielä rasvaa nippoihin ja silleesti, niin sitten Majori saa jäädä talviunalle. Täytyy ehkä pyöräyttää vähän konettakin, että toi neste tuolla jäähytysjärjestelmä vähän pyörähtää. Noin. Ylimääräiset vaseliinit pois, kun ne on niin kivoja noin lierot aina sitten, kun sit ne on vaatteessa ja joka paikassa ja sit kaikkia masentaa, ainakin minua masentaa. Ja lyöpä sitten vielä akku kiinni ja otetaan kone pihalle, niin sit se neste pyörähtää sinne ja sitten tehdään muita juttuja. Ehkä snadisti vähän liian pieni akku tähän kutoskoneelle tää näin. Tosta vaarin vanhasta kadetista se napattu. Siellä on ilmanputsari tuolla samassa tilassa, niin sinne ei hirveän iso akku mahu. En ole kattonut, että miten se pitäisi että miten muissa koneissa on tää tehty, mutta tää nyt menee tästä. Hyi, äkkiä pihalle! Oi. Nätisti se lähti käyntiin. Joo. Se saa siinä nyt vähän puksuttaa. Ja tuolla Instagramin ja TikTokin puolella puhuin tästä koneen vaihtamisesta ja siitä, että Majori lähtisi vaihtoon, niin siellä tuli paljon viestiä, että älä nyt vaan Majoria pistä vaihtoon, mutta fakta on se, että mulla on nurkat niin täynnä koneita ja kaikki katonaluset täynnä. Ja nytkään ei mahdu kaikki koneet sisälle, mitkä haluais, niin jostain on ehkä sitten vaan luovuttava, jos tällaisiin siirtoihin ryhdytään. Oli hyvät hyssykät, mistä meillä tätä roinaa aina kertyy. Mut hei, tässä kohtaa tärkeä tiedotus. Jos sä oot viljelijä ja sulla on ympäristösitoumus, niin ilmasto- ja ympäristösuunnitelma pitäisi tehdä. Tää saattaa taas kuulostaa pakolliselta pakkopulalta, mutta oikeasti se ei oo sitä. Ja aikaa sulla on tehdä tätä suunnitelmaa huhtikuun loppuun asti. Kun mä aloin tehdä oman tilan suunnitelmaa, niin mä huomasin aika nopeasti, että tää on hyvä tapa pysähtyä katsomaan, missä oma tila on jo vahva ja missä olisi vielä parannettavaa. Aika usein sitä parannettavaa vaan sieltä täältä löytyy. Puhutaan siis energiasta, vesiensuojelusta, maaperästä, monimuotoisuudesta, asioista, jotka ihan konkreettisesti vaikuttaa sun tilan arkeen. Ja se suunnitelma tehdään täällä, eli ilmastosuunnitelma.fi. Ja mä teen seuraavalla videolla oman tilan suunnitelmaa, niin pääset näkemään, mitä valintoja mä teen ja miksi. Nyt vaihdetaan valmettiin takavalon polttimu, kun se taitaa olla rikki. Mitä siihen traktorin vaihtoon sitten tulee ja siihen etukuormaajaan, niin siitähän tuolla Insta ja TikTokin puolella puhuttiin ja kyllä sillä on suurta tarvetta sille toiselle neliveto etukuormaajalle ja valmetti jäisi sitten ihan kuormaamattomaksi traktoriksi. Ja kun sitä puntaroi tosissaan, että vaihtaisiko traktorin, laittaisiko valmettiin kuormaa vai hommaisiko ihan toisen traktorin, niin tällä hetkellä se painopiste on kyllä siinä toisessa traktorissa, mutta aika näyttää nyt, mitä tämä kevät tuo tullessa. Täytyisi lähteä viemään naapuriin noin sala ja putket, mitä mulla on jäänyt tohon noin. Niin on pimiää kuitenkin, kun tuolla ajelee, niin olisi hyvä olla valot kunnossa. On meillä nähtävästi vilkkukin pimeänä, mutta mulla ei ole kyllä vilkkupolttimaa tohon uutta. No, täytyy sekin sitten jossain kohtaa muistaa vaihtaa.
jäi Mauri talviunille. Vaihe silmään, niin se ei tuu pihalle siellä. Siellä varsin moni varmasti tietää, mikä tämä on. Sehän on lypsykone. Olisi kyllä hauskaa herättää tämä kompura henkiin ja testata sitä, mutta enpä tiedä, onko siinä nyt niin kovin paljon järkeä, mutta olisi kyllä kiva kuulla tämä lypsykoneen lätkytys. Mutta nyt me lähdetään navettahommiin. Meillä on maiharit vaihtuneet saappaisiin ja voimme lähteä tekemään navettahommia. Laitetaan molemmille porukoille vähän kuivaheinää tänne navettaan ja sitten tuossa täytyy vähän lantaa skrapailla. Niin semmosia hommia tässä olisi sitten niin kuin luvassa. Ja sitten jos tänään kävisi vielä viemässä sen kärrin kun sen salajaputken, niin sitten se olisi niin kuin hyvä. Tää tässä on vanha hevostalli. Ei ehkä täytä nykyisin normeja enää tää hevostalli. En tiedä sitten, onko tässä ollut joskus nuorkarjaakin. Kyllä mä oon kovasti yrittänyt kytätä mammaakin, että olisiko sillä tiineenä kattonut, että tuleeko kiimanmerkkejä, mutta toistaiseksi en ole nähnyt kiimanmerkkejä. Mutta jotenkin vaikea uskoa, että se olisi tiineen. Niin kuin näette, mun vinttikin on ihan täyteen ammuttu, niin jostain koneesta on luovuttava, jos jonkun koneen hommaa. Minkä takia myös se uusi neliveto etukuormaajakone, eikä sitten vaan valmettiin sitä kuormaa, niin tänne vinttiin on noilla takavetovehkeillä aika vaarallista peruutella kuormia, koska niissä ei tassu pidä ja sitten jos sulla on iso kuorma päällä, niin siinä sattuu se vahinko tosi herkästi. Niin senkin takia se nelikkokone olisi hyvä, kun aina tarvitsisi olla se kärritraktori ja sitten se traktori, missä on kone perässä. Tänä vuonna en tehnyt kuivaheinää ollenkaan, oli niin huonot säät ja sitten kun ne säät olisi ollut hyvät, niin sitten se heinä oli niin vanhaa, niin sitten jäi tekemättä. Mulla on tossa vielä jonkunlainen oma varasto viime vuodelta, mutta kyllä nämä varmaan tulee loppumaan talvikauden aikana kesken. Yllättävän pieni ryntäys oli tänne ruokintapöydälle. Taineet just syödä, niin ei ole niin nälkä heti. Kyllä tämä ihan työstä käy, kyllä tämä lannan raappaaminen ja sitä ei kyllä yhtään halua tehdä ylimääräistä. Tässä navetassa tosissaan ne, ketkä on uudempia seuraajia, niin tässä on ollut 14 lypsylehmää, 14 parsipaikkaa tässä on ja 8-1 muistaakseni on aloitettu lypsylehmät pihalle täältä näin ja sen jälkeen on ollut vielä hetken aikaa sonneja ja ehkä possujakin. Tästä se kaikki mullakin alkoi tältä puolelta ja mulla oli tässä näin 6 eläintä ja sitten totesin, että tää ei ole niin kuin eläimien kannalta oikein toimiva ja itsensäkään kannalta ei oikein turvallinen täällä pyöriä eläimien seassa ja kuivittaa. Niin sitten alettiin rakentaa toista puolta. Taas meillä on yksi homma tehtynä ja tyytyväisen näköisiä eläimiä siinä rivessä, niin mikäs tässä on? Kun mä aloin tekemään sitä omaa suunnitelmaa, niin vaikka se oli paljon tuttuja juttuja, niin oli siellä kyllä paljon uuttakin. Ja se oli kiva hoksata, kuinka pienilläkin asioilla voi vaikuttaa esimerkiksi maaperää tai maatalousluonnon monimuotoisuuden ylläpitämiseen ja edistämiseen, niin se oli ihan kiva asia hoksata. Ja jos et käynyt sitä suunnitelmaa vielä tekemässä, niin käy ainakin ottaa se palvelun tieto-osio haltuun. Siellä on paljon sellaista asiaa, mikä kannattaa tietää. Nyt mä taidan itsekin lähteä tästä vähän välipalalle ja sitten lähdetään viemään niitä salajaputkia.
Sitten kärri perään ja kohti naapurikylää ja vie ne putket pois. On lasitkin niin likaset, että Onen sain pestyä tossa kyllä yksi päivä. On vähän likasta. Siinäkin on yksi asia, mikä pitäisi tehdä, noi koukun nostotangot tai noin, niin ne pitäisi säätää, koska toi koukku meinaa aina lukittua ilman apuvälineitä. Kaikkea pitäisi ihmisen tehdä. Kysytään vaan, että koska ne kaikki tekis. No niin, sittenhän myö lähdetään ajelemaan. No, uuttaa varat. Joo. Hämärtämääkin pikkuhiljaa, kun se vaan näkyy. Senkin takia sitä pientä lumikerrosta toivois, että ei olisi niin hämärää. Valosan aika on niin lyhyt tähän aikaan vuodesta. Olisi kivaa, kun meillä olisi valoa. Mut sille etukuormaajakoneella olisi niin paljon täällä tarvetta koko ajankin. Ja tietysti tässä on koko ajan sekin niinku ajatus, että näitä tilaa haluaa kehittää eteenpäin. Niin koneet kun väkisinkin vähän kasvaa, kun tilaa kehittää, niin silloin toi majorikin vähän jää pieneksi kyllä. Voi hyvät hyssykät, meillä on veterään, kattokaa. Ihan kuin kynnyksessä ajaisi. Meidän kylätien lanaus myöhästyi ja sitten kun sitä tultiin tekemään, niin sitä ei ole suunnitteen pitänyt enää tehdä. Koska eihän se kerkeä näillä saada tamppaantumaan, niin nyt on tällainen mutaväli. Voi hyvät hyssykät meitä. Joo, taidan kyllä ajaa toista reittiä takaisin. Ei kyllä tosta mutakosta halua toista kertaa ajaa. Joo, se tuppaa meillä menemään aina liian myöhäiselle syksylle toi tienhoito, lanaus ja siinä kävi tiekarhu vetämässä ja sit kun siinä on ton verran irtotavaraa, niin eihän se näillä vesisateilla mihinkään kamppaudu. Pakkasella se on ihan hyvä, mutta nyt on tällä sisällä, on ihan karmea. Jaahas. Olemme päässeet takaisin kotiin. Niin se vaan on hämärä tullut tännekin näin. Ja olisikohan se aika päättää niin sanotusti tämä päivä ja lähteä syömään ja kiittää ja kummartaa. Mitä tekisitte? Laitetaanko tuohon valmettiin se kuormaaja vai mitä tehdään? Hommataanko joku toinen nelivetoetukuormaaja traktori? Tässä vaiheessa voin sanoa, että yksi kone, mikä on ainakin kiinnostanut jonkin verran, on New Holland tai Ford 7740. Se voisi olla sellainen sopivan kokoinen kone. Mutta aika näyttää. Kiva katsoa tämän videon. Mennään taas uusien videoiden parissa. Moi moi! Nyt alkoi joku puolipäivän villinen vetää edestakas tossa noin. Ja samaan aikaan oviaukosta sisään ja ulos, niin hyvä, että sinne mahtuu. Missä ne ammut on?
Tää samalla vauhdilla pihalle. Ai, kun tekee pahaa oikein, kun kaikki vetää tosta hirveetä kyytiä. Välistä on vähän villiä meininkiä.